Nyt on kesä taas tulossa ja pitäisi tietenkin huolehtia sit siitä nesteytyksestä myös. Ja koska Primein innottamana nyt on markkinoille puskenut enemmän ja enemmän kaiken näköisiä urheiluja ja nesteytysjuomia, niin tänään sitten katsotaan kaikki läpi ja ränkätään ne järjestykseen sit sen mukaan, että mistä on oikeasti hyötyä ja mitkä on sitten yhtä turhia kuin se Prime. Oikein nestetasapaino on meille äärimmäisen tärkeää, koska yli puolet meidän painosta on vettä jos se nestetasapaino on pielessä, niin sitten meidän aerobinen kondis laskee, meidän voiman tuotto vähenee ja se saattaa aiheuttaa erinäisiä huonon olon tunteita sekä voi olla jopa vaarallista siinä vaiheessa, jos se nestetasapaino pääsee heittelee aivan liikaa. Mutta se ei aina riitä, että me juodaan pelkästään vettä, koska on myös mahdollista juoda liikaa sitä vettä. Eli tärkeää on se, että se vesi on oikeassa paikassa, oikeina määrinä. Eli meillä on olemassa solujen ulkopuolesta ja solujen sisäistä vettä. Sitä solujen sisäistä nestettä säätelee sitten elektrolyytit, mistä moni on saattanut joskus kuulla, kun esimerkiksi Logan Paul on aika kova näitä markkinoinut heidän Prime-juoman yhteydessä, että se on täydellinen nesteytysjuoma, koska se sisältää enemmän elektrolyyttejä kuin se joku toinen johtava nesteytysvalmiste. Liquid IV has 870 milligrams of electrolytes and the Prime Stick has 871 milligrams of electrolytes. And that was intentional so we could literally one up them. Ja tämähän on sama, kun mä pullottaisin merivettä ja myisin sitä kymmenenvuotiaille ja sanoisin, että tämä on paljon parempi nesteytysjuoma, koska se sisältää enemmän elektrolyyttejä kuin Prime. Eli se ei riitä, että meillä on elektrolyyttejä, vaan meidän pitää olla niitä elektrolyyttejä oikeassa suhteessa. Ja ideaalisti se suhde olisi kutakuinkin sama, mitä me hikoillaan pois. Ja näette, elektrolyyttien määrässä, kun niitä hikoillaan pois, niin siinä on aika paljon yksilöllisiä eroja, ja myös siinä hien määrässä, mitä me hikoillaan, paljon yksilöllisiä eroja. Tyypillinen urheilija kuitenkin hikoilee semmoisen litrasta kolmeen litraan nesteitä tunnissa. Jos me juodaan pelkästään vettä, niin me laimennetaan niitä elektrolyyttejä meidän kropassa, ja sitten saattaa käydä niin, että se meidän solut ottaa jopa liikaa sitä nestettä sisään, jolloin solut alkaa turpoamaan. Jos tämmöinen tapahtuu esimerkiksi aivoissa, niin se saattaa olla erittäin vaarallista myös. Ja sitten jos meillä on liikaa näitä elektrolyyttejä, eikä tarpeeksi sitä nestettä, niin ne sitä nestettä aletaan vetämään sieltä soluista pois ja ne alkaa kutistumaan niin kuin ruusina. Ja koska normaalisti me saadaan meidän elektrolyytit pääasiassa sieltä safkasta, niin se riittää, että me vedetään pelkästään vettä. Mutta sitten jos me urheillaan paljon, niin me ei myöskään voida syödä siinä samaan aikaa, jolloin sitten se neste, mitä me otetaan, pitäisi sisältää myös näitä elektrolyyttejä, jotta se nesteyttäisi meitä sitten optimaalisesti. Ja näin kun me ollaan nyt opittu tämän nesteytyksen lyhyt oppimäärä, niin Päästäänkin meidän ensimmäiseen tuotteeseen, koska tänään asetellaan kaikki nämä yleisimmät nesteytys- ja urheilujuomat tähän meidän Ja Tämä meidän tierlisti toimii niin, että kaikkein ylimpänä on parhaimmat nesteyttäjät ja sitten alimpana meillä on tämä Prime-taso. Mitä ne sisältää, niin esimerkiksi siellä on suoraa 20 milligrammaa. 100 millilitrassa ja jos me otetaan se taulukko esiin, että kuinka paljon kaikkea pitäisi löytyä, niin sitä natriumia pitäisi olla vähintään semmoinen 46 milligrammaa minimissään ja keskiarvo, jos haetaan tuolta väliltä, niin se kuitenkin pitäisi olla siellä päälle 100 milligrammassa, niin raimista meillä löytyy 20 milligrammaa suolaa ja natriumia siitä on noin 40 prosenttia 8 milligrammaa sitä Natriumia, mikä tarkoittaa sitä, että parhaassa tapauksessa sitä on noin kuudesosa tarvittavasta määrästä ja todennäköisesti sitä on ehkä kymmenesosa siitä tarvittavasta määrästä. Ja tämä onkin ehkä se tyypillinen tapa, miten näitä nesteytysjuomia tehdään, kun niitä yritetään myydä tuonne hyväuskoiselle yleisölle, niin sieltä jätetään nimenomaan se suola pois, koska suolahan ei tietenkään maistu hyvältä. Miten me muuten myydään sitä paljon ihmisille, jotka ei oikeasti nesteytysjuomia tarvitse koska ensimmäinen on se, että se pitää maistua erittäin hyvältä. Ja, ja, se, millä saatiin sitten nämä elektrolyyttien määrät korkeaksi, niin puskettiin vaan sinne aivan liikaa kaliumia. Ja sitä kaliumia sieltä löytyykin noin 5-10 kertainen määrä, mitä se tarvisi olla. Jotta me pystytään pitämään se oikea tasapaino, niin on myös tärkeää, että meillä on oikeassa suhteessa näitä elektrolyyttejä. Eli ei pelkästään se, että on elektrolyyttejä vettä, vaan myös pitää olla ne elektrolyytit oikeassa suhteessa toisiinsa, jotta me saadaan sitten se estetasapaino pysymään. Joten jos meillä on aivan liikaa jotain yhtä elektrolyyttiä, niin se saattaa itse asiassa tehdä siitä juomasta huonommin nesteyttävän kuin se, että se olisi pelkästään vettä. Eli pelkkä vesi on todennäköisesti paljon parempi nesteytysjuoma kuin mitä Prime on. Sitten sieltä löytyy myös erittäin iso määrä magneesiumia paljon enemmän, mitä me hikoillaan. Magneesiumi on kyllä semmoinen, että sitä monilla saattaa olla hieman vajetta normaalista ruokavaliosta, joten useimmille urheilijoille saattaa olla jopa perusteltua vetää magnesiumia, koska se ei vaikuta pelkästään siihen meidän nesteytykseen, vaan se vaikuttaa moneen muuhun asiaan vielä enemmän. Sen takia magneesiumia voisi olla perusteltua ottaa lisäravinteena, mutta se ei kuulu noin isoina määrinä nesteytysjuoma, jos me mietitään ainoastaan sitä nesteytystä. Ja se Prime-juoma olikin siellä ihan ansaitusti jo siellä alimmalla tasolla. Logan Paulilla on tunnetusti aika matala moraali. Muun muassa teki tämmöisen isomman NFT-kryptohuijauksen, kun rakensi pelin, mitä se ei sitten kuitenkaan koskaan rakentanut. Kääri vaan sieltä rahat hyväuskoisilta seuraajilta. No Logan teki sitten hyvän työn ja sanoi, että hän palauttaa nämä kaikki sieltä pelistä ostetut digitaaliset tavarat, mitä ei koskaan tullut tehtyä, noin 1,8 miljoonan edestä, tämä oli kuitenkin vain pieni osa siitä, mitä ihmiset oli sysännyt sinne rahaa. Siitä on 511 päivää, 22 tuntia, 53 minuuttia, kun Logan Paul lupasi palauttaa nämä rahat, mitä hän on skämmännyt. Ja onko hän palauttanut? No ei tietenkään. Joten ei ole mitenkään ihmeellistä, että Logan Paul promoo kyseenalaisilla markkinointitoimenpiteillään tätä juomaa. Mutta kaikki tiedetään jo, että se Prime on aika skeidaa, mutta miten sitten kaikki nämä muut nesteytys- kautta urheilujuomat, mitä sieltä markkinoilta löytyy ja mitä sitten sieltä pitäisi oikeasti kaupahylly ottaa käteen, jos haluaa jotain semmoista, mistä olisi vähän jopa hyötyä. Eli nyt pitää ottaa myös huomioon se, että on olemassa nesteytys ja on olemassa urheilujuomia. Urheilujuomiin lisätään myös hiilihydraatteja, jotta saadaan myös energiaa sen suorituksen aikana. Ja jos me mietitään tämmöistä meidän normaalia nesteytystarvetta, niin välttämättä ei tarvita niitä hiilihydraatteja, ellei kyseessä ole sitten semmoinen 90 minuuttia tai sitä enemmän kestävä suoritus. No sitten niillä hiilihydraateilla on myös rooli siinä nesteytyksessä, eli ne auttaa hieman nesteen imeytymisessä, mutta se ei ole niin merkittävää, että niitä olisi mun mielestä pakollista laittaa sinne nesteytysjuomaan, mutta niistä voi olla hyötyä. Joten otetaan se tässä huomioon, että siitä ei saa ihan hirveästi miinuspisteitä, jos sitä hiilihydraatteja ei sieltä löydy, mutta ö, otetaan huomioon se, että on eri käyttöjä näille juomille. Jos katsotaan Poweradea, niin sieltä sentään löytyy pikkasen enemmän suolaa, eli se riittää just ja just sinne alalaitaan, kuinka paljon sitä natriumia pitäisi olla. Mielellään sitä voisi olla jopa tuplattosta. No sitten jos me katsotaan niitä hiilareita, kun kyseessä on kuitenkin urheilujuoma, niitä pitäisi olla kunnolla, niin hiilareita on ainoastaan 4 grammaa, eli 20 grammaa koko pullossa. Ja jos miettii, että tuommoisen vetää, pitäisi urheilusuoritusta tankata, niin aika monta pitäisi vetää, jos haluat energiaa sieltä. Joten pelkästään energiana käyttää tätä Power niin ei välttämättä paras sinne. Voisi laittaa lisääkin sitä. Mitään muita täällä ei sitten näytä olevankaan näistä meidän elektrolyyteistä, joten laittaisin Power ehkä sinne, sinne puoleen väliin. Sieltä kuitenkin löytyy, löytyy sitä suolaa, joten tärkeimmät sentää löytyy jonkun verran, mutta sitäkään ei oikeastaan tarpeeksi. Otetaan nyt yksi pykälä alaspäin. Voittaa Primein kuitenkin. Sitten seuraavana meillä olisi Oshe. Tästä muutamat kyselikin sillä Prime-videon jälkeen, että miten tämä, onko se yhtään sen parempi. Niin katsotaan nyt puolalainen äh, merkki kyseessä. Ja siellä suolaa 20 milligrammaa, eli tässä, tässä on vielä vähemmän suolaa kuin tuossa meidän Poweradeissa. Suurin piirtein samaa, aika hiilarit myös. Ilmeisesti ei muita elektrolyyttejä. No, niiden sivuilta, ravintosisältö. No eipä siellä muuta kuin vähän suolaa. Tämä näyttää aika lailla siltä, että Oshe on vaan kopioinut ton Powerade-formulan, kun sama väristä kamaankin. On muuten jännä, että kaikki nämä pitää olla aina sinistä. Joten samalle tasolle mennään sinne sinne Powerading kaa. No pitää tätä sen verran vielä edes urheilujuomissa ja katsotaankin meidän Pirkka Sports Drinkki. Ja mitäköhän se sisältää. Sekin on näköjään Puolassa valmistettua. Sisältää nolla grammaa suolaa. Mitä tästä sanotaan? Mitä sen pitäisi tehdä? Se on vaan urheilujuoma. Ei oo kyllä urheilujuoma näillä statseilla. Se kuule pirkka menee sinne priming kaveriksi. Ei kannata ottaa, jos meinaa urheilusuorituksessa itseään nesteyttää. Ja sitten näitä samantyyppisiä sinisiä pulloja löytyy vaikka kuinka paljon, jos mennään näitä nyt hieman nopeammin eteenpäin, niin meillä on tämmöinen on se ja aika lailla samaa, samaa kamaa sinne Oshé ja Poweradein joukkoon, eli käytännössä hiilaria ja suolaa. Sitten on meillä vielä kaikille tuttuu Gatorade, eli yksi näistä ensimmäisistä juomista. Siellä löytyy pikkasen enemmän hiilaria, mikä on ihan hyvä, koska sitäkään ei kuitenkaan ihan hirveästi. Voisi olla enemmän, jos suoritukseen oikeasti kaipaa sitä selkeästi kaverittavaa. kopionut toisia. Ehkä tässä on yritetty löytää semmoinen, että mikä on helppo juoda, ei ole liikaa, liikaa suolaa, niin Urheilma tiivisten tasapainoa lihasten energiatasojen ylläpitoon. Hiilihydraatti, elektrolyytti, liuos. No niin, tässä pitäisi olla elektrolyyttejä myös. 4 mg natriumia, mikä on hieman liian vähän. Magnesiumia 4,5, se on tarpeeksi tässä enempää tarvitakaan. Kaliumia, ylälaitaa, mitä se tarvitaan, se on ihan hyvä. Koska sieltä löytyy myös magnesiumia, myös kaliumia, niin kyllä sillä se ottaa yhden pisteen ylemmäs näistä muista vastaavista juomista, mitä vähän samalla tarkoituksella markkinoidaan. Hardsportti, legendaarisen urheilujuoma brändi. se, että on legendaarinen, ei aina tarkoita sitä, että olisi hyvä, vaan voi olla legendaarisen huono. Ja löytyykö heidän sivuiltaan jotain parempaa? Hardsportin urheilujuoma jauhe. Siis tämä on se, että jos tehdään niin vaikeaksi löytää se, että Okei, eli nyt ilmeisesti tämmöinen kokonainen pussi, mikä on eli desissä kaikkien näiden laskutoimitusten jälkeen. Se menee sinne samaan kategoriaan. Ja viimeinen, viimeinen meillä näistä saman näköisistä ja tyyppisistä meillä olisi tämä teho. Ja se itse asiassa menee kaikkien edelle, koska siinä on pikkasen enemmän suolaa. Voisi olla tietenkin enemmän, ne niin on myös vähän enemmän hiilareit. joten siihen käyttötarkoitukseen tulee vähän muitten eteen, mutta kuitenkin vielä tuon Dexali alapuolelta tosta. Uusi tuttomuus. Scream Gaming Edition Hydrate. Se on näköjään pelaajille tarkoitettu nesteytysjuoma. Miksi ei olla kerrottu, että paljon mitäkin se sisältää. Joo, yleensä tämmöinen, kun ei kerrota paljon niitä elektrolyyttejä siellä sitten oikeesti on, sanotaan vaan, että sitä, siellä on magnesiumia, mutta niin jos ei näitä meille kerrota, niin ei voida niitä ottaa huomioon, joten se menee sinne samaa. Se kategoria on juoma, missä on pikkasen sitä suolaa laitettu makuveden sekaan, niin se on käytännössä se, mitä toi on. No me nyt ei olla hirveän hyviä nesteyttäjiä vielä löydetty, ja mä oon ihan tarkoituksella säästänyt näitä hieman potentiaalisempia tänne loppuun, mitkä oikeasti pitäisi olla jonkunlaisia elektrolyyttijuomia. Ja seuraavana meillä onkin puhdistamon elektrolyyttijauhe. Ja siellä meillä on yksi annos 86 natriumia. Siinä on jo kaikkein eniten suolaa, mitä ollaan tähän mennessä löytynyt. Kaliumi on kyllä selkeästi ihan tarpeeksi. Magnesiumi menee yli sen, mitä sieltä tarvitsisi olla. Eli tämä taas menee kategoriaan, eli otatko magnesiumin sieltä sun nesteytysjuoman mukana, koska tässä tarkoituksena ei ole korvata sitä magnesiumia, mitä sä hikoilet pois, mutta se voi olla hyödyllistä urheilijalle ottaa magnesiumia muuten. Joten jos sä otat sen sun nesteytysjuoman mukana, okei, se on hyvä. Mutta välttämättä sen pelkästään menetettyjen nesteiden takia ei tarvitse ottaa sitä äh, lisämagneesiumia näin paljon. Mutta kun otetaan huomioon, että tätä pystyy vielä säätää vähän sen mukaan, että paljon sitä jauhetta laittaa. Sieltä löytyy kaikkea tarvittavaa riittävästi ainoa, millä sitä voisi vielä parantaa, jos haluaisi sitä oikeasti kaikkein optimaalisemman, niin laittaa sinne vielä vähän sitä sokeria mukaan, eli hiilihydraatteja sen verran, että se auttaisi nesteen imeytymiseen, joka voisi olla myös perusteltu, jos sitä ottaa suorituksen aikana, mutta sitten toisaalta, kun tämmöisiä ajatellaan enemmän myös semmoisina niin urheilussa, mutta myös vähän semmoinen niin lifestyle, nesteytys, äh, juomatuote, niin sitten ymmärrä kyllä, miksi sinne sokeri ei haluta laittaa, koska se saattaisi taas rajoittaa niitä ihmisiä, jotka haluaa sitä käyttää päivästä toiseen, toi toi. ja toisaalta eihän se kauhean terveellistä ole koko ajan lipittää jotain sokerivettä, joten sinne se menee. Liideriltä supernesteyttäjä, vaan 40 mg natriumia. Siellä on itse asiassa hiilareita myös, joten tämä on ihan yllättävän ok. Joo, se menee tälle tasolle sen takia, että pikkasen ollaan alakantti annosteltu. Toki siinä on etuna se, että tästä voisi ihan helposti laittaa vaan enemmän ja tehdä siitä vähän vahvempaa. Aika lailla sama, samantyyppistä sisältöä kuin puhdistama, joten siinä samalla samalla tasolla mennään, että löytyy kaikki ihan tarpeeksi, koska sitä voi ottaa vielä vähän vahvempana, jos siltä tuntuu, se on kans toimiva Fulls elektrolyyttijuoma jauhe. Että kun ärsyttää taas, kun ette voi selkeästi laittaa näitä 100 grammaa, no, paljon yksi annos on. Itse asiassa tässä on jopa eniten natriumia, eli menee tonne ylälaitaan, Ää, mitä sitä tarvitaan. Puls elektrolyyttijuomajauhe jauhe, on aika lailla sama kamaa. No se on hiilari, mikä on myös, se on nesteityksen kannalta hyvä ja surheilu aikana otetaan, niin miksi ei. Natriumi sisältää ihan hyvän määrän kaliumia. Voisi olla jopa pikkasen enempi. Mitä muita elektrolyyttejä siinä joo, mutta niin kuin sanottu, niin se oli vähän kyseenalaista, pitääkö sitä magnesiumia ja kalsiumia sieltä ottaa, jos vietetään puhtaasti vaan sitä meidän nesteyttämistä sillä hetkellä, joten niistä ei anneta hirveästi miinusta, ja koska siellä löytyy sokeri siihen käyttötarkoitukseen, jos sä otat keskellä urheilua ja tarvit myös energiaa, niin kyllä se, se menee samalle A-tasolle, eli ihan hyvää kamaa. Sitten meillä on vielä pari viimeistä jäljellä. Nyt mennään ihan apteekihyllylle. Perus nesteytystabletti. No niitä, mitä yleensä otetaan, sit, kun ollaan käyty tai taimaan katukeittiöstä, vetää vähän jotain kyseenalaista mättöä ja sen jälkeen nesteet tulee jokaisesta suunnasta ulos, niin sitten yleensä tarvitaan jotain nesteyttämiseen, niin nämä on ilmeisesti yleensä vähän semmosia. Se sisältää just sen, mitä tarvii. Sitten taas, jos mietitään niin kun hintoja myös. Nyt pitää, katsotaan vielä viimeinen ja sitten mietitään ne. Magnesiumnesteytysjuoma, No kyllä ihmeellisen vähän natriumia. Eli tämmönen magnesiumnesteytysjuoma, tämähän on käytännössä vaan lisä. Joo eli näistäkin näköjään kannattaa vaikka apteekkiin meet, niin kannattaa katsoa mikä se on. Seuraavana meidän pitää katsoa vielä tuolta ylimältäänsä hinta tietenkin koska se vaikuttaa myös. Köyhälle kaikki on kallista, joten näistä kun otettiin, niin tämä meidän Pulse Nutrition puhdistamo sekä tämä Star Nutrition elektrolyyttijauheet, kaikki oli about sama hinta, siinä noin 40 senttiä per annos ja No Shit oli selkeästi kalliimpaa, 70 senttiä annos ja sitten tämä meidän nesteytystabletit, apteekin farmi menee Melkein euroon, joten ihan sillä perusteella me nostetaan täältä meidän kolme voittajaa. Eli jos kaipaat nesteytysjuomaa, missä on kaikki mitä tarvii oikeassa suhteessa suurin piirtein, niin siinä on kolme hyvää vaihtoehtoa, mistä kannattaa lähteä liikkeelle. Ja se pitää vielä sanoa, että ei ole mitään syytä, että miksi se pitäisi vetää jostain tuommoisesta purkista ne elektrolyytit ja suolat, mitä sinne tarvii. Toki on vähän ehkä kätevämpiä ja maistuu paremmalta, mutta täysin saman asian ajaa se, että vetää puolikkaan teelusikallisen suolaa jokaista nestelitraa kohden, mitä tulee nautittua, ja sitten siihen päälle vetäisi yhden banaanin, niin siitä saat jo sen tarvittavan kaliumin. Ja niin kuin puhuttiin, ne kaikki muut on semmoista, minkä sä saat kyllä safkasta, ja sitä ei välttämättä tarvitse siinä nestejuoman ohessa sitten nauttia. Bananissa on myös niitä hiilareita, niin se jee saa myös pikkasen sillä tavalla. Eli ajaa täysin saman asian, mutta itse voi päättää, kumpi maistuu paremmalta ja miten haluaa sitten se nesteytyksensä hoitaa, mutta kannattaa muistaa se, että jotain muuta kuin pelkkää vettä kannattaa sitten pitkissä suorituksissa vetää. Mutta kiitos jälleen kerran, että tulitte katsomaan ja ottakaa kanava seurantaan, niin sitten nähdään taas seuraavalla viikolla.